Terve, nyt ollaan täällä Comets-tanssikoulun, vai onko tanssiseura parempi nimitys? Tässä on Ville haastattelussa ja Pirjo, menikö nimet oikein? Pirja. Pirja, okei. Miten olette löytänyt tanssin saloihin? Aloitetaan tällaisella kysymyksellä. No mähän itse asiassa, no naisethan on syypää usein kaikkeen, niin mähän jouduin tai lähdin tanssimaan lavatansseihin ja sitten mähän huomasin, että tämähän on todella kivaa. Tästä on sosiaalinen laji ja sitten mä rupesin miettimään, miten tässä pystyisi myös kilpailemaan. Siten minä myös päädyin Cometsille. Niin just, eli kilpailumielessä sitten vähän. Mites sulla, Pirja? No mä oon kanssa tanssilavoilla käynyt ensin ja opettelin siellä ne perusparitanssit, mutta näin sitten, että jotkut tanssi vähän sille nopeammin ja riehakkaammin ja mä katsoin, että tuommoistakin täytyy opetella ja sitten tulin Cometsiin. Comets on ainut tanssiseura, missä voi esimerkiksi Boogie Woogiea opetella Helsingissä, niin sitä kautta eksyin sitten Cometsiin. Niin, niin. Oletteko te opetatte myös luonnollisesti täällä Cometsissa ja sitten niin kuin parina ilmeisesti tanssitte? Niin kuin? Oikeastaan kun me opetetaan junnuja Pirjan kanssa, niin silloin tanssitaan parina, mutta kilpaillaan sitten, mulla on eri pari kilpailemisessa. Mites sulla? Joo, no nyt oikeastaan kilpailutoiminta on semmoista, että mä kisaan meidän naisjoukkueen kanssa, eli en pari tanssilajeissa tällä hetkellä, mutta käyn sitten puolisoni kanssa tanssikursseilla ja tosiaan valmennan, ja meillä valmennetaan aina eri ihmisten kanssa, Villen kanssa ja monen muunkin kanssa. Niin, että hyvin semmoinen yhteisöllinen on tämä teidän tanssikoulu. Joo. Miten suuri tanssikoulu tämä on? Sä mainitsit tuossa aiemmin, kun vähän jutskattiin, niin kerro vähän nyt sitten muillekin. Siis Cometshan on Suomen suurin tanssiurheiluseura. Meillä on noin 1200 jäsentä. Kilpailijoita on reipas 100, ketä kiertelee ympäri Suomea kilpailemassa, mutta myös Euroopassa hyvin paljon. Meillä on toissa vuoden muun muassa Boogie Woogien Pohjoismaiden mestarit on meidän seurasta. Okei, sehän kuulostaa ihan loistavalta. Pitää ehkä itsekin miettiä, että jos muuttaisikin tänne seudulle, niin pääsis mukaan. Sä sanoit, että sulla on oma puoliso, kenen kanssa tanssit myös hyvin paljon. Oletteko te löytänyt tanssilavoilta toisenne? No ei olla itse asiassa. Että vähän muuta kautta, mutta sitten kuitenkin molemmat tykkää tanssia. Että sillä lailla ollaan kummatkin Cometsissa. Aivan. Hän opettaa myös niinkö? No ei, hän on ihan harrastaja. Hänen lajinsa on toi rockabilly, jota oli äsken tuossa lavalla esityksenä. Ja sitten mulla on useampia lajeja. On pidempäänkin ollut Cometsissa, niin ehtinyt monia lajeja tanssia. Okei. Miten Comets eksyi American Car Show'hun? No kun tämä itse asiassa tämä ihmismassa määrä, ketä täällä käy, niin on hyvin rockabilly ja rock'n'roll henkisiä. Niin meidän, kun me harrastetaan rock and swing lajeja, niin nehän uppoaa tähän väestönosaan aivan täydellisesti. Joten me päätettiin tulla ottaa yhteyttä FHR:ään ja sitä kautta saatiin tämä messuosasto ja myös päälava aikaan. Sehän on ihan loistavaa ja teillä on täällä tänään perjantaina on vielä toinen esitys. Esityskerta yksi tuossa jo nähtiin. Eli oliko se nyt, kun oikein muistelen, niin 3 aikaa? Kyllä. Se seuraava. Joo. Mites onnistuisiko tässä nyt pieni tämmönen maistiainen lopuksi teiltä? Totta kai. Hienoa. Kiitos paljon.